Rakas kun olen, niin ajattelin tänään sanoa muutaman sanan eläinten suojelusta. Moikka! Tänään on enää 4 päivää vaaleihin. Pari päivää sitten mä puhuin ihmisoikeuksista, mutta sivistyneeseen ihmiskuntaan kun kuulutaan, niin huomioidaan myöskin eläinten oikeudet. Näin rakas kun olen, niin ajattelin tänään sanoa muutaman sanan eläinten oikeuksista. Suomen eläinsuojelulaki on täysin vanhentunut ja vaatisi pikaista uudistamista. Tällä kaudella tämä työ jäi kesken, joten onkin ihan keskeistä, että eläinsuojelulain uudistus on mukana hallitusohjelmassa. Erityisesti tuotantoeläinten mahdollisuuksia lajityypilliseen elämään olosuhteisiin pitäisi pystyä parantamaan. Tämä tarkoittaa esimerkiksi sitä, että paikalleen kytkentää hyödynnetään ainoastaan, jos on ihan välttämätöntä. Jos eläimille on ihan pakko tehdä kivuliaita toimenpiteitä, niin huolehditaan riittävästä kivunlievityksestä. Kaiken kaikkiaan olosuhteita pitää pystyä parantamaan ja myöskin riittävät sanktiot siinä kohtaa, kun epäkohtia tai laiminlyöntejä käy ilmi. Myös esimerkiksi eläinkokeiden määrä on edelleen ollut kasvussa. Meidän pitäisi kovasti pyrkiä kehittämään vaihtoehtoisia menetelmiä ja määrätietoisesti pyrkiä vähentämään eläinkokeiden määrää Suomessa. Tavoitteena pitää ilman muuta olla se, että kaikkein tuskallisimmista eläinkokeista luovuttaisiin pidemmällä aikavälillä kokonaan. Suomessakin pidetään villieläimiä vankeudessa esimerkiksi sirkuksissa. Suomalaisissa sirkuksissa ja delfinaarioissa eläimistä pidetään varmasti hyvää huolta ja he ovat rakastettuja, mutta tästä huolimatta riittävän siirtymäajan jälkeen mun mielestä tämän tyyppisestä toiminnasta voitaisiin luopua kokonaan. Villieläinten käyttö viihdetarkoitukseen ei kuulosta sellaiselta, mitä tänä päivänä olisi edelleen välttämätöntä ylläpitää.